Rikka kiertoon on työllisyyden, osallisuuden ja kiertotalouden kehittämishanke. Hanke on 2-vuotinen ja rahoituksen takana on ESR. Sekä lisäksi rahoitukseen osallistuvat hankkeen päätoteuttajat ja osatoteuttajat. Hankkeella on 2 keskeistä tavoitetta. Me autamme oululaisia nuoria ja pidempään töitä hakeneita työllistymään tai opiskelemaan hakeutumisessa. Toiminnan ytimessä on Hävikkiruuan logistiikkakeskus, jonka tavoitteena on jäädä pysyväksi malliksi Ouluun rahoituskauden päättyessä. Yhteistyökumppanit ovat hankkeelle merkittävässä roolissa. Me teemme tiivistä yhteistyötä lahjoittajien ja ruoka-aputoimijoiden kanssa. Oulun kouluissa ollaan tultu tämmöiseen paljon systemaattisempaan toimintaan. Eli aikaisemmin se oli vähän hajallaan tämä meidän lahjoitusruuan antaminen. Mutta nyt Prikka kiertoon -hankkeen avulla niin me ollaan saatu tämä toiminta hyvin systemaattiseksi ja sanoisin jopa tehokkaaksi. Me on Prikan kanssa etukäteen sovittu toimipaikat, että mistä he käyvät tätä ylijäämää hakemassa, minä viikonpäivinä, minä kelloaikoina. Ja meidän myymälähenkilökunta laittaa tuotteet sitten lähtövalmiiksi siihen tiettyyn aikaikkunaan mennessä. Ja Prikan porukka käy sitten niitä hakemassa sovitusti. Aiemminkin annettiin toki eri tahoille ruokalahjoituksia. Se oli aika pirstaloitunutta se kenttä aikaisemmin. Nytkö se on tämmöinen isompi toimija, joka keskitysti hakee useammasta paikasta, niin se on tuonut niin kaupankin näkökulmasta paljon helppoutta siihen toimintaan ja sitä kautta suhtaudutaan entistäkin positiivisemmin näihin ruokalahjoituksiin. Prikka-hankkeen kautta on tosiaan ruokajako monipuolistunut. Ihanaa, kun Prikka-hankkeen kuskittua sen suoraan tuvalle ja sieltä saa myös niitä esimerkiksi hygieniatuotteita ja pesuaineita, että mitä joku tarvitsee tosi paljon. Koska ennen ei meille tullut muuta kuin ruokaa. Kyllä meille se ruoka-avun saaminen on ollut tosi tärkeää, koska siinä meni niin kuin, tavallaan molemmat aikuisen tulot silloin, kun lomautettiin. Ja sitten on nelihenkinen perhe, niin en tiedä, miten oltaisiin selvitty itse asiassa ilman sitä ruoka-apua. Se on ollut ihan älyttömän.